Tervetuloa Businesspodin uuden jakson pariin. Tällä kertaa meillä on vieraksi saapunut Mark Poutanen Lahden Starthubilta. Mark toimii siellä TKI-asiantuntijana ja nuorten yrittäjien parissa. No ainakin verkkosivujen mukaan. Kohta voit kertoa tarkemmin. Verkkosivuilla lukee TKI-asiantuntija, mutta ilmeisesti työnkuva on kuitenkin paljon tuosta niin startup-yrittäjyydessä ja siihen liittyvässä toiminnassa, eli nuorten opiskelijoiden parissa tulee tolskattua. Ehkäpä. Kohta kuullaan tarkemmin kuinka. Ja Mark on itse toiminut yrittäjänä aika monta vuotta ja se nyt siirtynyt tässä hiljattain tähän jeesimään sparrailemaan nuoria yrittäjiä. Tervetuloa Mark munkin puolesta. Kiitos, mukava olla täällä ja kiva nähdä toi tavallaan perspektiivi, minkä toi se koulun sivu antaa siinä. Kävittekö starthub.fi osoitteessa? Kyllä. Joo, ja siellä jossain muuallakin vielä. Joo, siellä on se ajankohtaisempi se starthub.fi. Että tosiaan niin kuin Labilla on TKI-asiantuntijana, mutta Starthubin roolissa niin on enemmän operatiivinen johtaja. Eli se on niin kuin se. Mitä se pitää sisällään? Hieno nimi, operatiivinen johtaja. Se pitää sisällään tosi paljon. Se pitää sisällään Starthubin kehittämisen, tietysti Labin ja LUTin hanketoimintaan niin kuin liittymisen, opetukseen liittymisen siinä määrin, missä pystyy niin kuin tämän startup-yrittäjyyden kautta. Ja sitten se pitää myös sisällään niin kuin sparrausta, niin kuin sanoitkin äsken hienosti, mentorointia, erilaisia tapahtumia tehdään yhdessä tiimin kanssa ja oikeastaan niin kuin voisi kuvailla tämmöiseksi yrityksen vetämiseksi tuommoisen organisaation sisällä. Huikeeta. Miten sä kertoisit sitten niin kuin jotenkin lyhyesti tai pitkästikin, että mitä hyötyä susta on? Mitä sä teet? Mikä se sun niin kuin arjen työnkuva on? No sanotaan, että se isoin hyöty, niin kuin miten mä näen sen, on ehkä se, että mä pystyn kertomaan uusille alkaville yrittäjille, ehkä vähän vanhemmillekin yrittäjille, että mitä ei välttämättä kannata tehdä. Että mä oon astunut siihen kakkalajään jo. Joo. Että älä astu siihen samaan. Että kokeile toista. Niin se on ehkä se isoin anti tossa, että mun päivätyöstä 90% on sitä yrittäjien kanssa keskustelua. Ja ne ei todellakaan ole siis opiskelijoita, vaan siellä on lahtelaisia, päijäthämäläisiä, eteläsuomalaisia yrityksiä, mitkä on meidän siipien alla. Meillä on 35 startuppia. Mulla oli pikkusen rapiat 600 niin kuin sparrausmentorointisessiota viime vuonna. Huhhuh. Muutama. Eli teillä ei ole siis niin kuin sellaista tarkkaa rajausta, että te joudut, tai teidän pitää tehdä nimenomaan näiden tyyppien kanssa töitä, vaan te saatte tehdä haalia teidän siipien alle niin kuin myös ulkopaikkakuntalaisia. Ja. Joo, eli mehän ollaan niin kuin Lahden kaupungin, Lab-ammattikorkeakoulun ja Iskun yhteinen ponnistus lahtelaisen päijäthämäläisen startup-skenen niin kuin synnyttämiseen ja sen ylläpitämiseen. Ja siihen liittyy myös se, että me saadaan sitä vetoa tänne päin. Eli pyritään kääntämään sitä muuttoliikettä pois Lahdesta. Pyritään saamaan niitä yrittäjiä tänne ja toteaa, että hei, tämähän on ihan validi paikka. Meillä on oma lentokenttä 40 minuutin päässä ja kaikkea. Niin se on tavallaan se juttu. Eli meillä on 2 kertaa vuodessa haku. Molemmilla kerroilla haetaan 10 yritystä. Meillä on kerrallaan 35-40 firmaa, ketä sitten autetaan eteenpäin. Minkälaisia nämä firmat on, ketkä voi hakea sit siihen? Tai ketkä pääsee? No firmat, ketkä pääsee, niin on lähtökohtaisesti, ne omaa jotenkin uniikin bisnesidean tai uuden kulman. Ne omaa kansainvälisen potentiaalin ja ne on tosi skaalautuvia. Eli ne on ne tärkeimmät kriteerit, mitä meillä on. Eli jos nyt otetaan tämmöinen raaka esimerkki, niin sanotaan, että jos sä perustat parturikampaamon, niin sä et ole meidän asiakas silloin. Sä oot Ladekin asiakas. Mutta jos sä mietit seuraavaa M-roomia vaikka konseptina ja oot lähdössä semmoista tavoittelemaan, niin sit me ollaan se paikka Lahdessa, kuka auttaa sua. Toki Ladekki on myös yhteistyössä siinäkin. Heti tuli mieleen tuosta, että jos olisi tämä, niin että mä olisin vaikka opiskellut parturikampaajaksi ja sitten haluaisin niin kuin ideoida sen oman bisneksen just tolle, että se ei ole se ihan niin kuin, mitä on paljon, vaan että se olisi niin kuin
isompi tai erilaisempi tai jotenkin, niin mitä kautta kannattaa lähteä, jotta pääsisi sitten teidän siipien No alle? kannattaa ihan ensin ottaa yhteyttä, tulla juttelemaan, käydään läpi, katsotaan mitä sä oot miettinyt, saat vähän kotiläksyjä. Sitten kun sä oot ne kotiläksyt tehnyt, niin katsotaan taas uudestaan, että onko se niinku sitä. Ja sitten sen jälkeen sä täytät hakemuksen, jos sä oot sen 10 parhaan hakemuksen joukossa, niin sitten sä pääset sisään. Meillä ollaan vuosi kerrallaan, maksimissaan 3 vuotta. Ilmainen palvelu. Siis ihan mahtavaa. Heti tulee semmoinen olo, että mä haluan myös kehittää niin kuin omaa bisnestä sitten silleen, että se pääsee niin kuin jotenkin vähän erilaisempaan. Ja sitten meidän kautta pääsee toki niin kuin tuonne korkeakoulun puolelle, yliopiston puolelle, eli hankkeisiin, kursseille, pajoihin. Sä saat niin kuin resursseja lisää sitä kautta ja pääset semmoiseen massaan, missä on nälkäisiä nuoria ihmisiä, ketkä haluaa tehdä joko isoja asioita, ison pinkan hilloa tai lähteä kokeilemaan jotain uutta. Niin toi on niin kuin tosi oivallinen kanava siihen. Joo. Otetaan vähän takapakki, että mua kiinnostaa tämä tausta nimittäin ja sitten tämä vaihto, minkä sä oot tehnyt tässä näin, niin sulla on ollut kuitenkin oma yritys, mitä sä oot pyörittänyt. Kyllä. Kerro vähän siitä, mikä se oli, miten se menestyi ja missä kohtaa sä päätit, että sä haluat lähteä sparraamaan nuoria ja miksi? No se alkoi, kun mä olin itse LAMKin koulun penkillä 12 loppuvuodesta, niin silloin yhtiökumppanin ja muutaman muun kanssa siinä sitten oltiin tällä pakollisella yrittäjyyskurssilla, missä piti keksiä bisnesideaa. Ja keksittiin eka bisnesidea ja todettiin, että se on ihan sysipaska. Sitten mentiin tuohon Assan viereen, onko se Iloinen kulkija vai mikä siinä on. Mentiin siihen, siis vanhan aseman viereen. Mentiin siihen bisselle ja sitten me keksittiin se idea, mistä tuli sitten loppujen lopuksi Motherflow. Ja se lähti aika lennokkaasti, että lähdettiin niin kuin, no me oltiin kaikki opiskelijoita, meillä ei ollut rahaa eikä mitään, niin sitten me saatiin pankin ja Finveran kautta ihan hyvä potti kasaan ja sitten sen jälkeen vielä haettiin sijoittajaa, että saatiin niin kuin lisää rahaa, koska se initial investment, niin kuin pelkästään se laite maksoi vähän alta 300 tonnia, millä lähdettiin tekemään. Mutta me saatiin se kasaan. Ja tämä laitehan oli siis tällainen 3D-tulosti, joku isomman kaliberin. Joo, semmoinen todella ison kaliberin massatuotanto 3D-tulostus. Minkä kokoinen se on? Onko se joku kontin kokoinen laite vai? No, jos tiedät kylmiä, Joo. mitä myytiin, niin semmoinen parin kylmiön kokoinen. Okay. Semmoinen masiina. Ja sitten oikeastaan siinä sitten kasvettiin ja saatiin ihan hyviäkin tämmöisiä meriittejä aikaiseksi. Saatiin IKEA-asiakkaaksi ja tehtiin ilmeisesti maailman ensimmäinen 3D-tulostettu sarjatuote, joka oli niin kuin kaupan hyllyssä paketissa ja se oli Ikean hyllyssä useassa maassa. Okay. Mikä se oli? Se oli semmoinen sellainen kädenmuotoinen koruteline. Joo. Ja sitten siitä jatkettiin ja sitten oikeastaan varmaan näkemyserot muiden yhtiökumppaneiden kanssa oli se syy, miksi sitten oli vähän sellainen niin kuin jalka oven välissä tyyppinen ratkaisu, että mä tästä nyt koitan löytää jotain muuta. Ja sitten kävi niin hyvä säkä, että mulle soitettiin Lutista, että kiinnostaisiko sua lähteä rakentaa tällaista juttua Lahteen, että kuultiin, että sä olisit sopiva tyyppi tähän ja sulla saattaisi olla tämmöinen aie tehdä jotain muuta kuin pyörittää omaa firmaa. Ja sitten lähdin vetää sitä ja vielä pari vuotta sen jälkeen olin Motherflows-hallituksessa ja mukana siinä toiminnassa, mutta sitten saatiin sovittua se, että mut ostettiin ulos siitä. Ja nyt sitten pääsee keskittyä tähän ja muutamaan muuhun tulevaan juttuun. Noniin. Oikeeta. Aika siistiä. Sä oot niinku oman kasvutarinan kuitenkin käynyt läpi, niin tällaisessa
startup-toiminnassa, niin se on aika hyvä, että on kokemusta siitä tavalla, että miten se kasvuprosessi tapahtuu. Ja melko tuoreessa muistissa, että sä et ole mikään 70 eläkeläinen, joka kertoo sitten, että miten se tapahtui silloin 30-luvulla. Niin. Vaan se on kuitenkin ihan tuoreessa muistissa varmasti vielä, että miten se sun kohdalla on mennyt. On, ja siellä on ne tietyt vaikeudet mielessä vielä, ja niin kun just on ollut hyvä, kun on pystynyt niitä omia sijoittajakeskusteluita ja sitä feedbackia, mitä on sille omalle jutulle silloin saanut, niin on pystynyt sitä sitten peilaamaan näiden uusien kanssa, että niin kun mitä juttuja kannattaa miettiä oikeasti ennen kuin sä menet sinne. Että se ei ole vaan sitä, että sä katot niin kun Googlesta top 7 pitch decks ja kopioit sieltä ja laitat omat tekstit päälle, vaan sun pitää oikeasti miettiä ne jutut. Ja yksi niin kun isoimmista asioista, missä porukka meinaa epäonnistua, niin on se tiimi. Tiimin commitmentti, tiimin kasaaminen, niin ne on niin kuin niitä isoimpia juttuja siellä. Okei. Voisi ottaa muutama askel taaksepäin vielä, koska mua ei kiinnostaa, että 300 tonnin investointi, te olitte nuoria jäbiä, siinä täytyy olla jotain muuta kuin yhdet bisset että ollaan silleen, että nyt lähdetään hakemaan pankista rahaa. Ja teillä oli varmasti jotkut suunnitelmat. No siis tehtiin kevyet laskelmat. Mä muistelisin, että olisiko mulla ollut 4 A4, niin kuin 3 täynnä tekstiä ja 1 Exceli, kun mä menin pankkiin kysymään, että hei, saako rahaa. Mutta se niin kuin takaa jonkinlaisen sitoutuneisuuden siihen touhuun, kun aletaan ottaa velkaa ja iso rahoitus. Ja... No siis se toki siis kun pankista ja Finverasta on kyse, niin mekin otettiin sit henkilökohtaisia lainoja, mitä me laitettiin sinne firmaan. Ja se sitten taas takaa sen, että ollaan niin kuin, että siellä on joku sitoumus. Että se ei ole vaan semmoinen, että hei, ostettiin tämmöinen ja se nyt lojuu tuolla jossain. Ensimmäisen vuoden ehkä semmoinen hauska kohokohta oli se, että meille tuli verotarkastus. Tuli siis ihan verotarkastaja käymään, ettei pojat ole ostanut Mersuja Saksasta 300 tonnilla, vaan että on ostettu joku ihan oikea tuotantolaite. Joo. Meillä on nimittäin tässä podcastissa ollut jonkun verran puhetta niin kuin riskeistä ja yrittäjyyden riskistä. Ja ehkä se on sellainen, mä näkisin, että se on niin kuin ylipäänsä yrittämisessä sellainen tai se korostettu ongelma, mikä ei ole läsnä monessakaan niin kuin yrittäjyysmuodossa tai tavassa tehdä yrittäjyyttä. Mutta tällainen tapa, millä sä lähdit mukaan, niin se on niin kuin aika korkea riskin yrittäjyyttä. Eli siinä olisi ollut mahdollista, että se homma olisi mennyt reisille ja teillä olisi ollut henkilökohtaista velkaa ja luottotiedot voi saattanut mennä ja muuta. Et siinä on niin suurta niin kuin rohkeutta lähteä tavallaan tuohon. Joo, ja sitten taas ei. Niin kuin tossakin kuitenkin ne summat, mitä me itse otettiin, niin ne olisi ollut vielä ihan hanskattavissa tuollaisella perusduunilla. Ne ei ollut niin isoja ja sitten ne ehdot oli hyvät. Okay. Et siihen suunnitteluun kannattaa niin kuin oikeasti laittaa efforttia. Että sä oot suunnitellut sen, että kun päivä X koittaa, meille pamahtaa laite sisään, pitää ruveta maksaa lainaa, mistä saadaan raha takaisin maksuun ja mistä saadaan raha siihen, että saadaan maksettua palkkaa, että saadaan henkilökohtaisia maksettua siinä samalla pois. Niin kyllä se siinä suunnittelussa aika paljon. Se ainakin itselle tuntui silloin hyvin pieneltä riskiltä, että jos mietti sitä, että saatat lainaa, mikä on pienellä duunilla maksettavissa niin kuin 5-6 vuodessa pois, ja sitten voi taas keskittyä johonkin muuhun, niin ei se niin kuin kuulostanut semmoiselta ylitse pääsemättömältä. Itse on kuitenkin sitä ikäluokkaa, mihin se 90-luvun stigma pitäisi purra kaikista pahiten, kun on nähnyt, kun molemmilta vanhemmilta menee firmat ja muutetaan hienosta omakotitalosta kerrostaloa ja kaikki menee. Mutta ei se itsellä ainakaan. Et ole traumatisoitunut siitä tai mitään. En. Joo, hienosti niinku ymmärrän tuon sun kannan, mutta moni on sellainen, joka ajattelee, että hitto 5-6 vuotta töitä, että mä pääsen eroon tavallaan siitä, että mulla oli hyvä idis ja sitten se meni reisilleen, niin joku pitäisi sitä aika isona niin kuin esteenä sille, että uskaltaisi tarttua siihen. Kyllä mä pidän sua rohkeana tyyppinä. Toki jos miettii sitä myös siltä kantilta, että jos ajatellaan, että sä otat tommosen riskin, että reisille mennessä sulla menee 5-6 vuotta, mutta
jos niin kuin best case-senaariossa sulla on mahdollisuus tehdä se 10 tai 100-kertaisena 3 vuodessa takaisin, niin kuin best case-senaario, niin se realismi on todennäköisesti siellä jossain välissä. Kyllä. Niinpä. Ja sitten se kuulostaa jo niin kuin paljon, Houkuttelevalta. niin. Joo, paljon positiivisemmalta ja semmoiselta, että mihin haluaa laittaa sitten paukkuja enemmän. Niin. Joo. Että onhan se totta, että niin kuin 1/10 startupista selvii hengissä ja sitten se on se muutama 100, mitkä menestyy ja sitten se on se 1,000, joka oikeasti pomppaa tai 1,000,000 on sitten se yksisarvinen. Niin. Miten tuli mieleen just nämä niinku startuppien niinku kuolemat, että just niin kuin sanoit, että kauhean harva ehkä sieltä sitten pääsee läpi. Niin, kerro vähän tuosta lisää, että jos jotakuta kiinnostaisi oman ajatuksen vaikka vieminen eteenpäin, niin mitä siinä kannattaa ottaa huomioon, jotta saattaisi olla se niin kuin sen yksisarvisen omistaja? No siellä tietysti niin kuin kaikessa bisneksessä se, että vaikka sulla olisi miten hyvä tuote, jos sulla on asiakkaita, niin et sä saa rahaa. Mm-hmm. Eli se tavallaan pitää se asiakkaan tunnistaminen, asiakkaiden hankkiminen, se pitää aloittaa mahdollisimman aikaisin. Mielellään jopa ennen kuin sulla on sitä itse tuotetta. Että sulla on sitä tractionia siellä. Ja sitten tietysti kannattaa hyödyntää niin kuin Starthubin kaltaisia palveluita. Olit sä täällä, niin sit se on Starthub, olit sä jossain muualla, niin sit se on joku muu. Mutta ne palvelut on tehty siihen, että siinä alkuvaiheessa ei tule niin paljon päävaivaa, kun sulla on valmis toimitila, missä on valmis infra, ihan kaikki siis netit sun muut. Ja sun ei tarvitse siitä huolehtia, että se maksaa vaikka 500 € kuussa tai tonnin kuussa. Sitten tietysti se, että sulla on joku, kenen kanssa voit jatkuvasti jutella siitä, että mitä mä oon tekemässä. Voit mennä koputtaa olalle, että hei, olisi yksi pikkujuttu. Tai että mihin mun pitää mennä. Sulla on joku, joka kertoo, että hei, käy kysyä tuolta tai niin kun mene tonne, tee tätä tai kokeile tätä, mieti tätä. Ja sitten tietysti, niin kuin sä äsken tuossa ennen kuin aloitettiin, sä sanoit, että sä tuut suolaa, mutta ihan täysin. Niin meidän yksi isoimmista tehtävistä on itse asiassa suolata niitä niin kuin semmoisia ideoita, missä ei oikeasti välttämättä ole järkeä kyseenalaistaa niin paljon kuin me vaan pystytään sitä, että se yrittää olisi mahdollisimman varma siitä, mitä se on tekemässä ja mahdollisimman selkeä se pläni, miten se tekee sen. Eli tämmöinen perusjuttu on se, että sulla on se sun oma enkeli, millä on hirveän isot siivet, kaikkea puppua. Sitten sieltä katkotaan siivet ja lopuksi siitä jää vaan se sydän jäljelle, millä lähdetään vetämään sitä firmaa, eli se core-idea, se yksi juttu, mitä sä lähdet tekemään. Ei sitä sellaista mahdotonta höttöä, mitä sä oot muutaman kaljan jälkeen illalla miettinyt. Niin te tavallaan haluatte varmistaa sen, että ne sellaiset valuviat ja muut korjataan jo mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, ja te löydätte tavallaan niitä heikkoja lenkkejä mahdollisimman aikaisin, jotta se olisi valmiimpi sit sinne markkinoille. Kyllä, mitä avoimempi se dialogi on sen niin kuin yrittäjän kanssa, mitä parempi se keskusteluyhteys on, mitä rehellisempi se on, niin sitä paremmat mahdollisuudet sieltä on oikeasti niin kuin päästä eteenpäin. Kyllä. Hei, tässä kohtaa, kun me ollaan jo menossa vähän syvemmälle tähän aiheeseen, niin meidän olisi hyvä käydä läpi sitä, että mikä on startup. Nimittäin, en tiedä, oletko joutunut sä paljon sitä selittämään, mutta mä oon joutunut jonkun verran sit selittämään, että jokainen alkava yrittäjä ei ole startup-yrittäjä. Niin kerro vielä kuulijoille, että mikä on startup-yrittäjä tai miten sä sen määrittelet, jos sulla on joku oma määritelmä sille. No siis mä käytän meidän määritelmää, eli se on se uniikki bisnesidea tai uniikki lähestymiskulma, että sun ei tarvitse mennä sinne veren tahraamaan Punaiseen mereen, vaan saat jonkun uuden siivun markkinasta, oli se sitten minkä kokoinen tahansa. Sitten siellä on se, että lähtökohtaisesti startup-yrittäjä tähtää kansainvälisyyteen, koska 5 miljoonaa ihmistä Suomessa nyt ei ole hirveän kummonen markkina. Tuosta löytyy isompia ihan junamatkan päästä yhdestä kaupungista. Ja sitten se skaalautuvuus. Kun sä oot yrittäjä, sä teet kaiken itse. Kun sä teet lähdet startup-yrittäjäksi, on tarkoitus, että sä pystyt mahdollisimman pienellä
resurssilla skaalaamaan sen bisneksen mahdollisimman isoksi ilman, että sun tarvitsee kloonata sua. Joo. Ja toi onkin itse asiassa varmaan sellainen, mitä mä oon koko mun yritystaipaleen ajan miettinyt, kun mä oon tehnyt ihan täysin niin kuin tuntityönä, eli ainoastaan vaan tekemällä enemmän töitä mä olisin saanut enemmän rahaa. Joo. Mutta siinä kohtaa, jos sä keksit jonkun tuotteen, digituotteet on hyvä esimerkki siitä, jos se on monistettava, niin sun ei tarvi, jos sä saat sen tuotteen rullaamaan kansainvälisen markkinoille, niin sun ei tarvitse tehdä itse henkilökohtaisesti luultavasti enempää yhtään töitä. Mutta se tuote kun myy, niin, ja sä voit myydä sitä niin kuin rajattomalle määrälle tyyppejä, niin joku sellainen on varmaan ehkä hyvä esimerkki siitä. Kyllä, Joo. kyllä. No minkälaisia sitten niin kuin ominaisuuksia itse sillä niin kuin yrittäjällä pitää olla verrattuna vaikka niin kuin No muihin? tarvii olla snadisti hullu, totta kai, Joo. että kestää sen kaiken. Sitten pitää olla aika paksu nahka. Varmaan sanoisin, että jonkunnäköinen palo tehdä sitä omaa asiaa. Että se, että sä vaan lähdet side hustlen tekemään jotain silloin, kun sulla on aikaa, niin se on vähän sellainen meh. Sä et saa sijoittajia semmoisen puolelle mitenkään. Et sitten kun sä itse oot keksinyt sen hyvän jutun, sä oot löytänyt sille product market fitin, niin sit niinku se drive, mikä sulla on, niin se ruokkii sitä yritystä eteenpäin. Et jos ootte nähnyt kaikki sen, onko se Oikotien se työmainos, missä on se CEO-kaveri. Joo, kyllä. niin se nyt ei ole semmoinen malliesimerkki startup-yrittäjästä. Et unohdetaan se hapatus, siinä ei lähdetä hakemaan statusta eikä mitään muuta, että siinä lähdetään hakemaan sitä isompaa niin kuin palaasta kakkua. Mistä sitten niin kuin voi olla varma tai jotenkin, että mistä tietää, että löytyy ne, että on tarpeeksi hullu ja paksunahkainen ja se oma ideakin sä tiedät on vielä sen hyvä? sitten, kun sä oot tehnyt exitin siitä yrityksestä. No niin, okei. Et sä tiedä sitä ennen sitä. Onks Mutta sitä ei pidä pelätä eikä sitä pidä niinku mitenkään väheksyä, että hei, no mä lähdin yrittäjäksi tai mä jouduin yrittäjäksi tai jotain vastaavaa, vaan siis sinne pitää ihan lähteä ja hypätä syvään päähän. Sitten sä näet sen, kun sä oot onnistunut, että susta oli siihen. Ennen sitä sä et tiedä. Kukaan ei voi tulla sitä sulle sanomaan. Onko mitään tunnusmerkkejä, kun sä näet paljon näitä startup-yrittäjiä, niiden alkuja? Näet sä jostain sellaiset tietyt tunnusmerkit, että tämä voisi olla sellainen tyyppi, josta on tähän? Niin kuin, nyt ei puhuta siitä, mikä sen idea on, vaan se, minkälainen henkilö soveltuu Joo, siihen. kyllä sen aika hyvin on ruvennut huomaamaan, että niin kun siellä on se tietty drive, se tietty kipinä. Semmoinen, niin kuin, että sä oikeasti teet eteenpäin, meet eteenpäin, etkä vaan istu perseelläsi ja mieti, että miten maailma makaa. Vaan sä teet niitä asioita, kokeilet, perus fail fast juttuja, sä uskallat aikaisin hehkuttaa sitä sun juttua, sä uskallat aikaisin olla niin kuin tavallaan ylpeä siitä sun jutusta, myydä sitä juttua niin kuin se olisi maailman paras juttu, vaikka se ei vielä olisi. Kun sit näkee paljon niitä perus tämmöisiä kotimaisen yrittäjän stereotyyppejä, mitkä saattaa 2-3 vuotta kehittää jotain tuotetta autotallissa tai kellarissa tai makuuhuoneessa ja sitten ne niinku luulee, että kaikki ostaa sen, kun se on valmis. Vaikka kukaan ei tiedä, mitä se on. Ne ei tiedä, että onko sille yhtään asiakkaita. Se pitäisi mahdollisimman aikaisin saada se sana ulos siitä, että hei, tämmöinen juttu on tulossa. Haluatteko olla mukana? Ostakaa, olkaa niin kuin ensimmäisiä. Koska tällainen tapausesimerkki, joka on monelle tuttu, niin sellainen, tai mikä itsellä ainakin tulee mieleen tästä, että ollaan rummutettu ennen kuin tuotteesta on oikeastaan mitään hajua, eikä se ole vielä tulossakaan kovin äkkiä, niin Teslalla tämä Kybertruck, siitähän oli jo niin kuin, nostatettiin se hype jo hyvissä ajoin, en tiedä mikä niiden suunnitelma oli, mutta se on tulossa vasta niin kuin nyt tuotantoon, ja se oli varmaan 4 vuotta sitten, kun se jo lanseerattiin, että tavallaan luodaan sitten hypeä jonkun ympärille, mikä ei ole vielä valmiina. Joo, siis just se, että sä keräät sitä kuulijajoukkoa, sä kasvatat sitä tunnettavuutta, ja sit kun sä launchaat sen tuotteen, niin sulla on se asiakasjono siinä ovella, eikä toisinpäin. Just. Että sellainen, että hei, meillä on nyt tää valmis, me launchattiin se eilen, ei lukenut yksiskään uutisissa eikä mitään. Ja sit otetaan vaan niinku, vielä tää
suomalainen normaali myyntitapa, eli aktiivisesti odotetaan, että puhelin soi. Joo. Jep. Just se, Saanko mä esittää teille kysymyksen? totta kai. Joo. Mikä on teidän käsitys ja kokemus startup-yrittäjyydestä? No varmaan kokemus olisi just samankaltainen, mitä kuvailitkin, että täytyy löytyä sitä hulluutta ja täytyy löytyä sitä niin kuin semmoista hullua energiaa niin kuin jaksaa niin kuin tamppaa sitä omaa juttuaan niin kuin eteenpäin. Ja ehkä mulla tohon semmoinen, niin kuin, että mä en tiedä, että miten startup-yrittäjä elää. Että jos sillä on idea ja se niin kuin, täytyy tehdä työtä sen eteen, että löytyy niitä asiakkaita jo sinne niin kuin jonottamaan sitten lanseerausta, niin miten siinä niin kuin eletään sitten ennen kuin saa yhtään mitään niin kuin rahaa sitten asiakkailta sisään? Aika paljon se on siitä omista niin kuin resursseista sit kiinni, että onko sulla säästöjä, ootko valmis lainottamaan itse. Et ne on niin kuin, tai saatko sijoituksen heti alkuun, millä saadaan pikkusen semmoista niin kuin hengitysvaraa sinne. Mutta sijoittajistakin yleisin on semmoinen niin kuin nyrkkisääntö, että ne ei anna palkkaa rahaa. Joo. Et se palkka pitää tulla muualta. Et se on niin kuin sitten ennakkomyyntiä tai jotain muuta. Tosi moni lähtee sitten sille tielle, että tehdään jotain konsultointibisnestä, jotain muuta bisnestä siinä sivussa. Mutta siinä on sitten taas se isompi riski, että se syö jossain vaiheessa sen kaiken ajan. Kun sä huomaatkin, että sieltä tulee sit rahaa ja sit sä et keskity enää siihen alkuperäiseen ideaan. Mutta eihän siinäkään mitään väärää ole, sä saat elannon sille. Kaikki kuitenkin, ketkä lähtee yrittäjäksi ja perustaa startupin näin päin pois, niin kuitenkin siellä on se taloustilanne, on se motiivi. Eli teetkö sä 8-4 duunin siitä itsellesi vai teet sä 8 duunia muutaman vuoden, että sit sun ei tarvitse tehdä enää 8-4 duunia. Kyllä. Joo, totta. Ja mä olin joskus tuossa 2012-2014 niin aika läheisesti mukaan yhdessä startup-yrityksessä. Opiskelijana tein sinne sisällöntuotantoa ja sitten käyttöliittymäsuunnittelua ja tällaista hommaa sinne. Niin aika oli mukana ihan niiden palavereissa ja muuta, niin aika vierestä on nähnyt sen, minkälaista touhua se oli siinä, että se oli liikuntasovellus, mitä siinä kehitettiin, niin siinä tuli pyörittyä mukana. Olen nähnyt sen karun arjen aika läheltä. Joo, välillä se on karua, mutta sitten kun sen saa rullaamaan, niin se on ihan kivaa. Et yksi niin kuin mikä on kaikille yrittäjille ja oikeastaan kaikille, ketkä käy duunissa. Duunissa saa olla kivaa. Sen ei tarvi olla niin kuin hampaatirves olemista ja sellaista pönöttämistä, vaan se voi olla kivaa. Ja se on tärkeää. Se on iso resurssi se, että sä voit henkisesti hyvin. Kyllä. Ja sillä jaksaa jatkaa. Kyllä. Niin ilman muuta. Että vaikka joutuisi pari viikkoa sit syömään nuudeleita tai jotain muuta, niin jos se on kivaa ja siitä nauttii, niin kyllä sitä sitten tekee. Niinpä. Miten tuli mieleen tuosta, että yleensä yrittäjillä, että jos sä lähdet yrittäjäksi, niin koko sun perhe käytännössä osallistuu sit siihen yritystoimintaan. Niin miten niin kuin, mä näen, että startupit ja semmoiset, kun siinä on vielä sitä niin kuin riskiä olemassa paljon enemmän, niin miten sitten niin kuin voi turvata myös sitä niin kuin semmoista jotenkin sitä sosiaalista, että miten vaimo jaksaa kuunnella juttuja kotona tai jotenkin, että miten turvataan vähän niin kuin sitä semmoista tunnepuolta tai henkistä puolta? No, mä en tohon silleen osaa niin kuin vastata. Mulle on siunaantunut oikein ihana vaimo, joka on nyt myös vuosi sitten alkoi itse yrittäjäksi. Ja yrittäjyys molempien töistä, nykyään mun töistä, hänen yrityksestä puhuminen, niin se on meille ihan niin kuin luontaista ja me tehdään sitä mielellään. Keskustellaan kaikesta, että niin kuin miten meni ja mitä pitäisi tehdä ja autetaan toisiamme, niin meille se ei ole semmoinen ongelma. Mutta mä näen sen tietysti siinä mielessä, että jos sitten on toinen tilanne ja sä oot 8-8 duunissa, niin sit pitää muistaa pitää se ihmissuhde myös sitten yllä siellä
sitten sillä muulla ajalla tai jotenkin muuten, että ei sit se ei kestä pitkään. Mutta niin kuin startup-yrittämisessä toki siellä on ne isot riskit, mutta yleensä kun sä et yksin lähde sitä startuppia kasaamaan, sä kasaat siihen tiimin, sä jaat sitä vastuuta, niin sit kun sä teet sen oikein, niin en mä näe siinä, että siinä olisi mitään tällaista ongelmaa. Se on sitten ihmisestä kiinni, onhan se sama töissä käyvilläkin, että jos sä oot vaan töissä koko aika ja sua ei näy missä sä oot työmatkoilla näin päin pois, niin sittenhän sä oot samoissa ongelmissa. Totta. Niinpä. Jotenkin mä itse ehkä ajatuksissa ajattelen, että startup-yritys on vähän niin kuin talon rakentamista ja ehkä se on joku sanontakin, että taloa rakentaessa tulee yleensä niin kuin avioerot, koska se on aika rankka prosessi. Niin, ja sitten kesälomat on toinen, kun ollaan liikaa. Joo, just näin. No miten sitten sanoit kanssa, että kannattaa tai täytyy koota se tiimi siihen ympärille. Joo. Niin voiko siis lähteä yksinään vai onko sulla oltava aina niin kuin se joku tiimi? Sä voit lähteä sen idean kanssa yksin, mutta sitten päästään siihen kysymykseen, että kun sulla on tulossa vaikka sijoittaja siihen, niin mitäs sitten, jos sä kävelet siitä sijoittajapalaverista pihalle ja jäät bussin alle? Mitä sitten käy? Mitä tapahtuu? Niin, se oli sitten siinä. niin, eli ja sitten kuitenkin, kun jokaisella meillä on se ydinosaamisalue, me kaikki osataan yksi asia ihan pirun hyvin. Ja sitten me ollaan keskivertoja jossain asioissa, sitten me ollaan ihan sysihuonoja toisissa asioissa. Niin kaikista paras tiimi on semmoinen, missä on se kaikki osaaminen, mitä siihen tarvitaan, ja ne vielä keskustelee ne ihmiset keskenään hyvässä hengessä ja on niin kuin hyviä työkavereita keskenään. Mutta kavereiden kanssa yrittämisestä voin sanoa, että ei kannata. Ja. Se ei ole hyvä juttu. Okay. Ei perheen eikä kavereiden kanssa. Miksi? No, don't do business with family or friends. Siinä on ihan siis vinha perä. Siellä menee sitten pahimmassa tapauksessa rahan lisäksi ne ihmissuhteet. Se, niin kun, se ei kannata. Vaikka se olisi kuin hyvä se naapurin make tai joku muu vastaava tai se lapsuuden ystävä, niin ei kannata, jos arvostat sit niinku kaveruussuhdetta. Joo. Miten sitten tuommoinen niinku, naapurin make, niin miten se vaihdetaan sitten? Mistä löytää semmoisen niinku hyvän tiimikaverin? No, siitä päästäänkin siihen mun lempiasiaan, mistä mä saarnaan noille opiskelijoille tuolla aina, kun mä käyn naamaani näyttämässä siellä. Eli verkostoitukaa. Luokaa se verkosto. Joka ihminen, kenet tapaat, lisää se linkkarissa. Sä et tiedä, koska sä tarvitset sitä apua tai koska se on potentiaalinen asiakas. Ja varsinkin opiskelijoille, niin ei ole mitään parempaa aikaa tai paikkaa verkostoitua kuin siellä koulussa. Sä tapaat niin paljon ihmisiä sun kursseilla, sun luokalla, kaikissa tapahtumissa. Sä pääset puhumaan semmoisille ihmisille, kelle sä et pääsisi normaalisti puhumaan välttämättä mitenkään. Niin, tai ei tulisi mieleen mennä puhumaan. Niin aina kun tapaa jonkun, niin lisää se sun verkostoon, koska se verkosto määrittää osaltaan sitä sun onnistumista. Sieltä löytyy ne ensimmäiset asiakkaat, ne potentiaaliset yhtiökumppanit. Joo, siis verkostoituminen se on varmaan, se on erittäin iso osa duunia ja mä itsekin itse asiassa koin kouluaikana sen kouluympäristön just noin kuten sä mainitsit, että siellä mä näen tyyppejä, mä näen myös kouluprojektien yhteydessä, että minkälaisia tyyppejä ne on tekemään, miten sitoutuneita ne on, missä ne on mitkä on niiden vahvuuksia. Samalla toisaalta kun mä itse tein, niin mä tiesin sen, että se on myös paikka, missä mä voin osoittaa, että mä osaan tehdä tämän asian hyvin. Ja ne näkee myös sen sitten samalla, että sä myös voit myydä sitä omaa osaamista tekemisen kautta sitten myös siellä koulussa, tai sitä ajatusta siitä, että sä oot esimerkiksi hyvä tällaisissa asioissa. Kyllä. Ja sun ei tarvitse edes myydä sitä ajatusta siellä. Mietin nyt, sä oot luokalla, missä on 30 muuta tyyppiä. Vaikka sä et tietäisi yhtään, mitä ne osaa, mutta kun ne on 10 vuoden päästä vielä sun linkkarissa, ja sitten ne onkin jossain positiossa, mitä sä haluat, mikä olisi potentiaalinen asiakas, tai toimittaja, tai joku muu vastaava, niin sitten voit sanoa, että hei, moi, oltiin samalla luokalla, muistat sä vielä, että niin voitaisiko
jutella, että lähdetkö lounaalle tai jotain muuta. Että sä et tiedä koskaan, että mihin ne sun luokkalaiset päätyy, mihin ne muut kanssaopiskelijat päätyy. Mitä enemmän sä niiden kanssa juttelet, mitä enemmän sä niiden kanssa pidät yhteyttä sen jälkeen, niin sitä helpompaa sun on lähestyä niitä siinä vaiheessa, kun sä tarvit niin sanotusti apua. Vaikka eihän sitä apua mennä pyytämään, vaan sä menet kertoo ihan pirun hienosta jutusta. Niinpä. No miten sitten, jos ei ole niin kuin tehnyt tätä, että on kerännyt sitä verkostoa, tai on jo yli-ikäinen koulu, tai ei ole sitä koulupaikkaa, tai semmoista laajaa niin kuin verkostoa, missä on tapaisi ihmisiä, niin jos mua kiinnostaisi lähteä niin kuin mukaan jonkun toisen startup-ideaan, voiko silleen tehdä? Tai mistä semmoisen löytää? Voi, niitä löytää esimerkiksi meidän kautta voi löytää. Meillä välillä haetaan sinne tiettyihin positioihin, niihin yrityksiin aina ihmisiä. Sitten tietysti startup-tapahtumat, mennään verkostoitumaan sinne. Ja sitten esimerkiksi LinkedIn Lahti-ryhmä, niin siellä voi verkostoitua. Joo. Sä löydät sieltä ihmisiä. Sitten kaikki oikeastaan yrityselämän tapahtumat, mitä on. Et jos menee vaikka sinne Lahti Business Events-kalenteriin, niin jos siellä on joku aihe, mikä kiinnostaa, meet kuuntelee sen ja sen jälkeen juttelet 2-3 ihmiselle siinä ja lisäät ne linkkarissa, niin sun verkosto alkaa kasvaa. No oli tosi hyviä tommosia niinku täsmäpointteja. Joo, että tapahtumiin ei mennä vaan olemaan, vaan sä meet sinne, sä tutustut ihmisiin, sä et mene sen kahvikupin kanssa sinne nurkkaan pönöttää. Vaan sä katot, että tossa pöydässä on tilaa, hei moi, mitä te teette? Ketä te ootte, mitä te teette? Unohat sen itsestä kertomisen, sit lopuksi vasta kun kysytään, että no mitä sä teet, niin sit sä voit kertoa, että hei, mä teen jotain. Mutta kuuntelet ensin, mitä niillä muilla on sanottavaa, niille jää hyvä fiilis siitä. Sitten mielellään mulla on aina kännykässä linkkari sillä lailla, että hei, kirjoitatko sun nimen tohon, että mä lisään tästä saman tien. Niinpä, tämä on tosi hyvä kaava. Mua kiinnostaisi tietää toi sijoituspuoli. Joo. On kuullut tällaista tornaria, että Suomessa on vaikea saada rahoitusta ja sijoittajia, ja Suomessa ylipäänsä ei ole hirveästi tyyppejä, joilla on niin kuin silleen ihan hirveästi löysää rahaa. Niin onko tämä totta vai miten sä oot sen nähnyt? No se, miten mä oon sen nähnyt tossa niin on Suomesta on vaikea saada rahaa. Ja jos sä saat rahaa Suomesta, niin siinä on välillä semmoinen mahdollisuus, että sä et välttämättä saa niin kuin muuta kuin rahaa. Ja sitten sillä rahalla on kova hinta vielä yleensä. Niin kun, siinä tarvii olla tosi tarkkana, että keneltä sä lähdet sitä rahaa hakemaan ja niin kun millaista diiliä sä ehdotat ja näin. Ja sitten kun se tiketin keskimääräinen koko on siellä 10-20 haarukassa, niin yleensä siellä on sitten useampia niitä sijoittajia. Ja siis sijoittajiltahan ei haeta vain rahaa, vaan sä haet niiden osaamista, niiden verkostoja, niiden tietotaitoa. Joo, niin tämä on varmaan monelle kuulijalle tuttu niin jostain Shark Tankista, että kun ne tarjoaa siellä jotain sopimusta, niin ne sanoo, että saat tuosta vaikka tuon 200 tonnia ja sen lisäksi niin voit käyttää vaikka siellä on se joku Ostos TV nainen, mä en muista sen nimeä, mutta no, että voit käyttää tätä verkostoa, niin se saattaa olla parempi tarjous kuin 300 tonnia, mutta ei muuta kuin korko päälle ja se oli siinä se diili. Niin se on just se tavallaan se asiantuntevuus, mikä sitten se sijoittajalla saattaa tulla myös siinä mukana, niin kyllä. Arvokasta. Se on se, että mitä ovia ne avaa, mitä mahdollisuuksia tulee. Ja sitten tietysti se, että se raha, sille on aina toki käyttötarkoitus olemassa siellä firmassa. Et niin kuin, tavallaan, että jos sulla on vaikka puolen vuoden runway ja sä tarvit 100 tonnia, että me päästään pisteestä B3 pisteeseen C1, niin se puoli vuotta sitten käytetään se raha ja tietysti hyödynnetään sitä verkostoa ja sen sijoittajan osaamista ja kaikkea muuta siinä. Se on just. Sukelletaan vielä vähän syvemmälle tähän sijoittajamaailmaan, koska tämä on musta aika mielenkiintoinen lisä ja luulen tietäväni siitä jotain, mutta voi olla, että päästä korjaamaan. Mutta eikö ole näin, että sitten kun sä hankit sijoittajia, niin sitten sulla on tällainen tietynlainen tiedotusvelvollisuus niiden suuntaan, että mihin me ollaan nyt edetty vaikka kvartaaleittain? Pitäisi ainakin olla. Suosittelen, että
on, koska se ulkopuolinen paine laittaa sut tekemään niitä asioita. Et jos joku sijoittaja vaan antaa sulle sen fyrkan ja avaa ne ovet eikä halua sulta mitään niin kuin raporttia vaikka kuukausittain, sen ei tarvi olla monimutkainen raportti, mutta kunhan se joudut kertoa, että mitä on viime kuukauden aikana tehty sen yhteisen eteen, mitä on päätetty ja sovittu. Niin se on tärkeää. Joo. Se on ihan mielenkiintoinen. Se on tavallaan, ehkä pitää vähän varpaillaankin koko ajan sitten, koska sulla pitää tavallaan just funtsia sitä, että mitä kerrottavaa mulla on ja ehkä sä pyritkin ja asetat jotain tavoitteita sen mukaan, että mä haluan päästä tähän pisteeseen ja sitten mulla on raportoitavaksi eteenpäin, että me ollaan nyt päästy tähän pisteeseen. Kyllä, ja me ainakin suomalaiset ihmiset tarvitaan sitä, koska me ollaan peruskoulusta asti opeteltu siihen, että me tehdään kotiläksyt ja tehdään ne jutut, mitä se opettaja käskee. Niin nyt sulla on vaan opettaja, joka antaa sulle 10 000 lätää, että sä pääset tekemään sitä sun kotiläksyä siihen, että molemmat hyödytte siitä. Joo. Mietin, mua kiinnostaisi tuossa niinku Starthubilla, että jos siellä on ilmeisesti siis ihan semmoinen ohjelma, mitä te käytte Joo. läpi, niin minkälaisia kaikkia osioita siihen sisältyy tai kuuluu? No siis siinähän käydään ekan vuoden aikana ihan niin kuin koko periaatteessa yrityksen, niin kuin mitä sä tarvit siihen yrityksen tekemiseen. Lähdetään ihan niistä ideation tooleista, eli miten sitä ideaa jalostetaan. Sitten mennään sen business-modelin luomiseen, eli miten sä saat sillä sun idealla tehtyä fyrkkaa. Sitten lähdetään miettimään niin kuin ihan tiimin kasaamista ja verkostoja ja myyntikanavia ja kaikkea tällaista. Ja sitten kaikki aina huipentuu. Meillä on kerran vuodessa Dream, joka on Lahden isoin sijoittaja-eventti 6.10. tänäkin vuonna. Seurahuone kautta Finkino yhdistettynä tosta. Ja siellä on 10 kovinta business-ideaa pitchaamassa ja sitten muutama opiskelijaidea vielä saamassa päivänvalon siellä myös. Aika upea. Ja pari keynotea toki. Tähän niin kuin kuulostaa siltä, että jotenkin, että kaikkien, jotka meinaa perustaa yrityksen, niin kannattaisi käydä noi ihan samat stepit läpi. Joo, sitä me molemmat, niin kuin me ja Ladekki tehdään. Et Ladekissa sitten autetaan niitä niin kuin tavan yrittäjiä ja me mennään sitten Starthubilla sitä startup-yrittäjän kaarta eteenpäin. Ne pikkusen eroaa, mutta ei hirveästi. Kun sä lähdet perusyrittäjäksi, niin sun ei välttämättä tarvitse mistään sijoittajista. Että jos sä tarvit niin kuin vaikka sanotaan perinteinen mies- ja pakettiauto, sä tarvit sen pakettiauton, no sä saat ostettua sen pätkällä ja sitten sä lähdet vaan tekemään sitä duunia. Mutta sä tarvit silti, mä suosittelen, että silti pyytää jotain ulkopuolista, tsekkaa sen sun businessplanin ja ne laskelmat ja kaikki muut. Ja siinä Ladekki on tosi hyvä. Niin, että se kulma on vähän eri. Ladekille varmaan mietitään enemmän sitä, että tuleeko tämä yrittäjä niin kuin toimeen tällä. Ja te mietitte ehkä siitä näkökulmasta, että miten tämä yrittäjä tulisi rikastumaan tällä. Vai? Joo, tai miten se saadaan niin kuin kansainvälisille markkinoille oikeasti isoksi firmaksi. Minkä seuraukseen yleensä tuppaa olemaan se, että rahaa tulee No, vähän se on siellä yleensä se driveri. Joo. Ja varsinkin sitten, kun otetaan isompia sijoittajia VC:tä mukaan esimerkiksi, niin sit siellä tulee se, että sulla pitää olla jonkunnäköinen exit-pläni. Eli sanotaan vaikka, että VC tulee mukaan siitä 3 tai 5 vuoden päästä pyritään myymään, firma tekee IPO, jotain muuta vastaavaa, että se pääsee, se mukaan tullut sijoittaja tai VC, niin se pääsee ulos siitä. Ja sitten tietysti siinä on yksi mahdollinen paikka tehdä vähän paalua niillä yrittäjillä. Avataan ihan vähän noita termejä, mitä sä tuossa äsken käytit. Ihan välttämättä kaikille ei ole tämä maailma näin tuttu. Niin ylipäänsä niin exittikään ei välttämättä kaikille tuttu. Eli exittihän tarkoittaa, tai sä voit ehkä avata, mitä se tarkoittaa exitti. No exitti on suunnitelma siitä, että kun se firma on tietyssä pisteessä, niin miten sä poistut siitä. Että poistutko sä kokonaan, poistutko sä esimerkiksi niin, että sä jäät hallitukseen, vai jatkatko sä sitä sen jälkeen, kun muut osakkaat poistuu siitä? Eli onko se niin, että yrityksen saatteleminen siihen tilaan, että se alkuperäinen perustajajäsen ei välttämättä ole enää tarpeellinen?
Joo, Joo. tavallaan. Joo. Tavallaan sitä, että saadaan skaalattua se siihen tilaan, mihin alun perin on suunniteltu. Että sitten kun tämä on vaikka 10 maassa ja meillä on liikevaihtoa 50-100 milkkua, niin tarviiko mun enää olla toimari tässä? Tai siis tarviiko mun enää olla duunissa täällä? Aikaisemminhan tulee jo se, että hei, onko se, kuka on tyhjästä lähtenyt, niin onko se paras toimari tai paras CTO tai CFO. Että sitten mietitään niitä ulkopuolisia sinne. Tai onko se paras hallituksen puheenjohtajaksi, mikä yleensä on, että ei. Joo. Onko näitä paljon sellaisia tyyppejä, jotka on nimenomaan hyviä tavallaan laittaa bisneksiin jaloilleen ja sitten ne aina ottaa sieltä profitit, massit ja lähtee tavallaan ulos ja lähtee perustamaan jotain seuraavaa? On. Ja onko ne luonteeltaan sitten sellaisia, että ne on niin myös luovia tavallaan, että niille tulee niitä hyviä idiksiä ja se ei välttämättä ole just niiden se paras ominaisuus pyörittää sitä firmaa, vaan se on nimenomaan saada se jaloille. On, ehdottomasti on sellaisia tyyppejä. Ja sitten on niitä tyyppejä, ketkä tulee korjaamaan niitä tilanteita, kun on mennyt vähän reisille. Ja sitten on niitä, ketkä rakentaa sen siitä niin kuin startup-vaiheen lopusta sinne niin kuin Forbesin listalle asti. Mikä on se sun, niin kuin, missä sä oot paras niin kuin startup-yrityksessä? Niin kuin mikä on sun erikoisosaamisalue? No mä sanoisin, että se on just nimenomaan se alun rakentaminen ja sitten kehittäminen. Että ne on niitä. Että niinku paperihommista en dikkaa. se ei ole niinku se mun leipälaji. Mutta se kun pääsee tekemään jotain uutta ja merkityksellistä, parantamaan jotain, niin siinä mä oon ehkä vahvimmillaan. Joo. No miten sitten joku semmoinen todella innostunut tyyppi nyt miettii, että hän haluaa ehdottomasti perustaa jonkun uudenlaisen yrityksen, niin miten sä neuvoisit tai mikä niinku olisi semmoinen niinku joku tulevaisuuden trendi tai joku semmoinen, mihin sä voisit sanoa, että ehkä tuolta suunnasta kannattaisi lähteä miettimään? No varmaan kaikki, mikä liittyy niin sustainabilityin millään kulmalla, eli kaikki kiertotalous, energiaratkaisut, CO2 liittyvät jutut, niin siellä sähköautoilu, vetyautoilu, sieltä löytyy. Mutta siihen, kun sä saat sen sun ensimmäisen loistelijan idean, niin ennen kuin teet mitään muuta, kun oot kirjoittanut sen perusidean sinne sun vihkoon tai notepadiin tai mihinkä tahansa, niin kato, onko semmosia jo. Ja miten sä eroat, jos semmosia on, jos sulla on vaikka sanotaan 5-6 kilpailijaa, niin miten sä eroat niistä, mikä erottaa sut sieltä. Ja sitten sen jälkeen lähdet tekemään sitä lisää, jos sä keksit siihen vastauksen. Jos et keksi, niin sitten seuraava idea. Mulla on itsellä semmoinen vihko, mihin mä kirjoitan kaikki business-ideat, app-ideat, kaikki mahdolliset muut. Semmoinen pitää kohta ostaa jo seuraavaa. Joo. Mulla on tämmöinen samanlainen vihko, mutta niistä ne ei oikein etene, jos ei niinku lähde yhtä asiaa viemään eteenpäin. Et mä oon huomannut, että mä voin listata sinne mun ideoita, mutta sitten mulla on lista ideoita. Niin mitä sä teet sun listalle? No mä yleensä niin kun annan sen hautua päivän pari. Sitten mä palaan siihen ja sitten mä katon, että onko siellä niin kuin olemassa niin kuin tarve sille asialle, onko kilpailijoita, onko markkinaa ja sitten semmoinen nopea pläräys siitä, että millaisia asioita se tarvii, että mä saisin sen tökättyä eteenpäin. Ja nyt niin kuin sieltä vihkosta on nyt 2 lähtöä, mitkä on lähdössä. Että niille ollaan nyt aktiivisesti tekemässä asioita. Ketkä tekee? Miten sä, sulla on rajallinen ajankäyttö ja ideoita paljon. Viet sä niitä eteenpäin jollekin toiselle? Kerät tiimejä niitä? No mä kerään tiimejä niihin ja sitten iltasella, kun saa lapset nukkumaan, niin sitten tulee läppärillä näpyteltyä ja mietittyä niitä. Joo. Näin. Mutta hei Mark, mikä sun yrittäjyyden motto on?
Jaa. Tee kivoja ja hyviä asioita. Ehkä. Tälleen. En ole koskaan tarkemmin miettinyt, mutta se oli nyt ensimmäinen, mikä tuli mieleen. Ja sulla oli tuossa niinku se tee-sana. Niin. Et välillä tuntuu, että ihmiset jättää sen tekemisen ehkä vähemmälle ja unelmoinnin suuremmalle painoarvolle. Niin. Kyllä. Joo. No minkälaiset, jos sulla olisi heittää 5 vinkkiä startup-yrittäjälle tai sellaiselle, joka haluaisi lähteä kehittämään omaa bisnestä, niin minkälaiset 5 vinkkiä sä 5 antaisit? vinkkiä. Eka ja ehkä masentavin vinkki, niin mieti 2 kertaa. Mm-hmm. Sitten toinen. Tee jotain sellaista, millä on sulle joku merkitys, arvo, koska sit sun on helpompi perustella se lisäarvo muille, kun sä uskot siihen itse. Sitten varmaan eti itsellesi hyvä tiimi tai kumppani siihen. Älä lannistu, jos ekalla kerralla menee vihkoon. Se ei ole enää tabu Suomessa. Konkurssi ei ole enää tabu. Ja sitten varmaan se viimeinen on, että muista nauttia siitä. Älä vaan oota sitä päämäärää, vaan muistat nauttia siitä koko matkasta sinne. Muistat nauttia joka kerran, kun sä opit jotain uutta. Muistat palkita itsesi, kun sä saavutat jotain. Niin sit se pysyy mielekkäänä. Miten sä oot palkinnut itseäsi? No, mä oon vähemmän tässä viime aikoina palkinnut itseäni, koska perhe on mulle se tärkein ja mieluummin käytän sen esimerkiksi rahan sinne, mutta niin kun, yleensä otan lasin viiniä tai sit jos on ollut joku isompi juttu, niin saatan sit ostaa jonkun kalliimman skumpan. Yleensä ne on niinku hyviä juomia, hyviä ruokia läheisten, pääsääntöisesti vaimon kanssa. Et ne on niitä hetkiä, mistä mä nautin eniten ja ne on niinku niitä, miten mä palkitsen itseäni. Pieniä arjen juhlahetkiä. Kyllä, Ne motivoi. kyllä. Joo. Hei, kiitoksia Mark, kun tulit avaamaan meidän kuulijoille nyt sitä, että mitä se startup-toiminta on ja miten siinä menestytään, mitä vaiheet siihen sisältyy. Tosi puhuttu asia ja mun mielestä liian väärin ymmärretty aihepiiri, niin sen takia on musta hyvä, että joku tavallaan tulee kertomaan sen, että mitä se itse toiminta oikeasti pitää sisällään ja mitä se vaatii. Ja ettei siihen välttämättä sisälly niin valtavaa riskiä, ainakin jos asennoituminen on oikea, niin hallittavissa olevia riskejä kuuluu siihen, mutta ei mitään niin kuin suurta ja pelottavaa. Joo, oli oikein kiva käydä puhumassa aiheesta teidän kanssa ja tosiaan, jos jotain kuulijoista mietityttää aihe, niin rohkeasti vaan startup.fi käy kattoo vaikka meitsin mailin sieltä, pistää mailia tai laittaa linkkarissa kutsua, niin jos on jotain kysyttävää, missä voidaan auttaa, niin aikaresurssin puitteissa autetaan niin paljon kaikkia kuin on mahdollista. Mahtava kuulla. Eli menkää sieltä etsimään StartHubin sivuilta Markki käsiinne, niin olette hyvissä käsissä. Jes, kiitoksia tästä jaksosta. Kiitos kuulijoille. Seuratkaa, tilatkaa, follatkaa, laittakaa DM:ää ja näin edelleen. Seuraavaan jaksoon. Moi moi. Moi moi.